Musta on kiva, että tämä Tampereen seudun osuuspankki on ihan konkreettisesti tässä lähellä, että se ei ole mikään kaukainen juttu. Erityisesti on ollut tyytyväinen noihin osuuspankin mobiilipalveluihin, että OP-mobiili ja Pivo on ollut ihan päivittäisessä käytössä. Osuuspankki on pitänyt huolen siitä, että sen paikat on ihmisten käytettävissä. Palvelut. Pankin kanssa asioidessa ei tule välttämättä miettineeksi, mitä pankin omistajuus merkitsee. Omistajat kuitenkin tekevät pankista sen, mikä se on. Osuuspankista omistajat ovat tehneet paikallisen, vakaan ja ihmisläheisen, koska sen omistavat ihan tavalliset ihmiset. Osuuspankin asiakasomistajat. OP Tampere perustettiin 90 vuotta sitten Etelä-Pirkkalassa. Perustajia oli 13. Kassan alkupääoma oli 1500 markkaa ja se mahtui yhteen nahkalompakkoon. Nyt OP Tampereella on yli 85 000 asiakasomistajaa ja asiakkaitakin lähes 200 000. Nahkalompakko on vaihtunut nykyaikaisiin mobiili- ja verkkopalveluihin, mutta OP Tampere on edelleen aidosti paikallinen ja ihmistä lähellä. Oman pankin omistaminen tuo tietenkin myös hyötyjä. Paikallinen omistaminen takaa sen, että toiminnan tulokset jäävät paikkakunnan ja jäsenten hyödyksi. Yhteisen omistamisen voimalla osuuspankki on kasvanut Suomen suurimmaksi finanssiryhmäksi, joka kulkee vakaasti pankkipalveluiden kehittämisen eturintamassa myös tulevaisuudessa. Tähän kehitykseen oman pankin omistajalla on mahdollisuus vaikuttaa. Mun mielestä on tärkeää, että tavallaan jokaisella asiakkaalla, tämä asiakasomistajalla on tätä myötä jonkinlainen ääni tai mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Tämä nyt on kuitenkin semmoinen, että sitä ei pääse kukaan tanskalainen ostamaan, kun täytyisi multakin kysyä.